Lymmässä. Seuraavaksi nähtävä pallohyppy voi toimia hyvänä esimerkkinä delfiineiden saumattomasta yhteistyötaidosta. Ja tuon tehtävään lähtevät pojat Leevi ja Eevetti. Kaikki vannet delfiineille on opetettu niin, että aluksi nuo vanteet ovat olleet aivan vedenpinnan alapuolella. Ja kun olemme saaneet delfiinit uimaan vanteen lävitse, voidaan sitten tuota vannetta nostaa ylemmäksi. Ja tällä kertaa oman vanne tehtävänsä esittää 4 delfi ja vauhtia lähdetään ottamaan aivan tuolta altaan pohjasta yli 4 metrin syvyydestä. Ole hyvä, Elfi. Ole hyvä. Vannehyppyin aina lisää haastetta. Ei ainoastaan korottamalla vannetta ylemmäksi, vaan myöskin lisäämällä vanteiden määrää. Meidän täällä delfinaariossa pojat ovat harjoitelleet vaativaa nelosvannehyppyä. Ja annetaan ensin isoveli Leevi näyttää suorituksensa. Wow! Onnistuvat delfiltä. Ja? Ja Leevin kuljetustyyli on hivenen toisenlainen. Delfiinin väritys on kauniin kaksijakoinen, tummempi selkä ja vaaleampi, jopa vaaleanpunainen vatsapuoli on myös erinomaisena suojavärityksenä luonnossa. Näin siis delfiini on helpompi saavistaa ja myöskin paeta omia saavistajiaan, joita tuolla luonnossa pääasiassa ovat hiekka, valaat ja haikat. Ja tuo väritys käy erinomaisesti ilmi, kun Leevi on pyörähdelleen sisään lasien edikköön. Vedenalainen maailma on täynnä ääniä. Niille on kehittynyt erinomainen kommunikaatiojärjestelmä. Tuolla veden alla delfiinit lähettelevät natsannon hyöppyjä ja viljelystarjoja. Ja tuo delfiineiden kaikuluotain aisti on hakee vertaistaan maailmassa. Samanlainen aisti löytyy muun muassa lepakoilta. Se toimii lepakoilla ilmassa ja tietysti delfiineillä vedessä. Kaverukset ja delfiinit yleensä eivät kommunikoi. Arvoisa yleisö, tervetuloa sukeltamaan delfiineiden taikamaailmaan. Das wäre ein cooles Foto gewesen. Delfiineitä tänään kanssani kouluttavat